Käydään tässä aluksi tuo hyvä ominaisuus tuossa Valtran automaattiohjauksessa on tuo lohkon tunnistus. Eli nyt alussa olemme ihan tuossa perusnäytössä ja muistamme aina aktivoida tuolta pääkäyttönupista automaattiohjauksen, noin. Ja samalla muistan aktivoida tuon Matti Ykkösen, johon olen sitten laittanut tuon automaattiohjauksen kytkennän, eli tuohon ajokahvaan. Sen jälkeen OK. Ja selkeät symbolit traktorin etupuolelta kuvaavat eri toimintoja. Automaattiohjauksen nappi tuolla katolla. Sieltä päästään heti sitten tuohon peltokuvaan. Ja nyt kun käydään tuo peltolohkon tunnistus, olen tehnyt valmiiksi tuohon eri lohkoja. Ja nyt sitten valitaan se peltolohkon tunnistus. Se saadaan tuolta peltonäkymästä ja peltoluettelosta. Täällä oikealla on sitten peltolohkon tunnistus on päältä pois. Ja aina muistatte, tuolla ylhäällähän tuosta kertoo tuo teksti aina, mitä tuo toiminto tarkoittaa. Pannaan peltolohkon tunnistus päälle. Ja mulla on siinä nyt sitten 3 peltolohkoa merkattuna. Ja aina kun me sitten tulemme sille peltolohkolle, niin tuohon näyttöön tulee sitten aina se ilmoitus. Ja samalla kun tulee ilmoitus lohkosta, että se on 5 metriä sen lohkorajan sisällä, sieltä löydetään myös sille lohkolle tehdyt ajolinjat. Ja lähdetään ajamaan tästä pikkuhiljaa ja katsotaan sitten näitä ilmoituksia. Ja nyt helti tultiin tuohon peltolohko ykköselle. Ja se kysyy, haluatko aktivoida pelto ykkösen? Kyllä. Siinä näkyy jo yksi peltolohko, jossa on ajettu tuo ensimmäinen ajokierros ja samalla maalattu alue. Lähdetään tästä ajamaan sitten eteenpäin. Olen tuohon valmiiksi tehnyt jo näitä peltolohkoja ja siitä päästään sitten tutkiin. Edelleen olemme peltolohkolla 1. Mentiin peltolohkon ylitte ja saavuimme peltolohkolle 2. Katsotaanpa sieltä. OK. Ja nyt olemme peltolohkolla 2. Ja kun halutaan katsoa, että mitkä ne ajolinjat oli tänne kakkoselle, onko siellä tehty ajolinjoja. Pieni napsu tuohon. Ja sen jälkeen täältä sitten avataan tuo luettelo. Ja sieltä näkyy selvästi, että siellä on tehty 2 ajolinjaa, mukautuva ajolinja. Ja sitten tuo kompassilinja. Ja siellä näkyy selkeästi päivät, milloin ne on tehty ja kellon lyömät. Tai jos ne on oikein nimetty, niin ne voidaan sitten nimetä. Ja täältä voidaan laittaa sitten myös jälkeenpäin nimetä näitä lohkoja. Otetaanpas tästä kakkoslohkolta nyt sitten tuo aktiiviseksi ja nimetään tuo sitten vaikka kompassilinjaksi. Otetaan tuolta ensin tuo vanha teksti pois ja pannaan kompassi. Nämä linjat kannattaa ja ajolinjat aina merkata siten, että ne selkeästi heti löytyy, kun lohkolle mennään, niin tiedätte itse, mitä linjaa se tarkoitetaan. Ja OK. Eli nyt olemme sitten lohkolla 2. Pannaan jälleen isoksi tuo karttanäkymi ja mennään edelleen. Täältä näkyy nyt peltolohko 2, tuo ajolinja. Nyt mentiin peltolohko 2 rajan ulkopuolelle. Ja nyt tulimme tälle 3. peltolohkolle, mikä on tänne samalle aukealle tehty. Ja aktivoidaan jälleen sieltä. Ja siinä nähdään tuo pelto 3. Ja katsotaan, onko siellä ajolinja jo valmiina. Siellä ei ole tehty ajolinjoja, se on pelkkä lohko. Eli näin helppoa on, kun aina kun menette ensimmäisen kerran pellolle, jos te teette tuon lohkon kierron, samalla näette tuon lohkon pinta-alan ja samalla sitten tuo lohkoraja tulee tärkeäksi, jos teillä on isopustyökoneita. Isopustyökone tunnistaa sen, että
lohko-ohjattu työkone, esimerkiksi pintalannoitteen levitin, se ei levitä sitten tuo lohkoraja ulkopuolelle. Ja otetaanpas tuosta nyt sitten vielä noita äänimerkkejä. Eli mä voin tähän nyt tälle lohko kolmosen pellolle tehdä sitten tuon päistelinjan, mikä tehdään tuolta. Pannaan sille päistelinja nyt vaikka 2 metriä. Ok. Se on tuossa. Ja nyt kun kuunnellaan noita äänimerkkejä, millä tuo laite ilmoittaa sitten, koska me meemme päistelinja ylitte. Pannaan uudestaan, otetaan sieltä, pannaan tuo päistelinja vähän isommaksi, jolloin me saadaan tuo ero isommaksi, pannaan sinne 4 metriä. Ja näyttö isoksi, niin nyt nähdään selvästi, kun me ajetaan ja kuullaan tuo äänimerkki. Jos me ajetaan nyt päistelinja ylitte, aina kun traktori sitten ylittää tuon päistelinjan vetokoukun kohdalta, kuuluu äänimerkki. Ja samalla kun mennään lohko ylitte, niin oli toinen äänimerkki. Eli nämä helpottaa sitten sen lohkon tunnistamista ja sitten tuon työkoneen nostolaskuhallintaa. Eli siinä oli tuo lohkon tunnistus ja sitten nämä eri äänimerkit, kun mennään lohkon sisälle. Ja kun mennään päistelinjan sisälle, niin aina tulee tuo äänimerkki.